Tämän nimi on Max. Helmikuussa parhaimmillaan, mutta nyt on kylmä vesi, niin jees! Kut. Mikä nimi kalaa tänä päivänä? No nyt on kyllä harvinaista, mutta kylmä vesi, niin matikka. Made. Kokeilen savustaa sen, miltä maistuu. Matikka, no ikinä savustin. Ei se myrkkä ole kuitenkaan, mutta maku on kyllä talvella hyvä. Ja se on varmasti vielä. Kaikki mitä järviä on syötävää. Ei tietenkään tuosta verkkoja katisko, niitä on hankala tehdä.